hirveän hyvät evät saa kyllä sillä lailla, että vähän se on niin kuin kiinnostunut kaikesta. Että semmoinen, mä edelleenkin niin kuin korostaisin semmoista yleissivistyksen merkitystä. Että niin kuin poimii vähän sieltä täältä, että ei, niin nippelitietoakin, sekin on ihan jees, koska siis sitäkin tarvitaan, mutta eihän se ole se kaikkein tärkeä juttu, mutta pystyy niin kuin vähän sen niin kuin olemaan kiinnostunut erilaisista jutuista, niin se on hirveän hyvä pohja. Ja sitten, jos pääsee opiskelemaan, niin sehän on sitten sitä, että sitten pyritään niin kuin kesäisin harjoittelemaan johonkin tiedotusvälineeseen ja sitten mennään niin kuin sinne, minne päästään. Eikä silloin niin väliä, että mikä se on. Että ensimmäisenä kesänä voi olla niin kuin vähän tiltu tieto ja uutinen. Se on sellainen pieni läpyskä, mikä tuo Helsingissä, jos ei kaupungissa siirrystä joskus tuhat vuotta sitten. Niin kuin tiltu tieto ja uutinen. Ja sitten, taikka ihan mihin vaan. Ja sitten seuraavana kesänä ihan toiseen paikkaan. Ja kolmantena kesänä kolmanteen paikkaan. Ja sitten yrittää niin kuin mielellään vähän hakea sellaista laajaa suhteen justiinsa, että eihän niin kuin kenenkään pidä lähteä erikoistumaan 20-vuotiaana yhtään mihinkään, mun mielestä. Ja vaikka tässä tulee sellainen kuva tässä maailmassa, että pitäisi niin hirveästi ehtiä tekemään kaikkea. Kyllä mä joskus ihmettelen, kun katsoo niin kuin nyt, kun tuntuu, että on vähän joka suunnalla niin kuin sellaisia nuoria, joilla on siis ihan käsittämätön kokemus jo. Siis 22-vuotiaan, 23-vuotiaan, ne vaan voi olla siis ihan älytön joku CV, ja siellä on niin kuin 14-vuotiaasta lähtien suurin piirtein tehty juttuja.